Joo, mä tuun, mulla on tää 20 minuuttia aikaa, mä koitan siinä ajassa saada asiani sanottua. Sitä olisi aika paljon, mutta mä koitan tiivistää. Ja mulla on teemana, mitä on opioidikorvaushoito, yhteisasiakkuus ja osallisuus maakunnissa. Ja maa on suluissa. No, opioidikorvaushoito, sitä mä en puhu pelkästään siitä, vaan se liittyy tähän asiaan, mistä mä puhun. Yhteisasiakkuus tarkoittaa sitä, että on ihmisiä, jotka tarvii paljon erilaisia palveluita, erilaisia hoitoja, erilaista tukea. Ja se yhdistää, että yksi hoitopaikka tai yksi toiminto ei pysty heitä auttamaan, vaan siihen tarvitaan paljon tekijöitä. Ja mä puhun Helsingistä, mitä me ollaan Helsingissä tekemässä, mutta se viittaa myös niin kuin sillä tavalla, kun maakuntia ei vielä ole, mutta se, niin kuin mitä ne mallit, mitä mä esitän, niin siinä on, ne on myös sovittu, että jos Uudenmaalle tulee maakunta, niin ne on siellä ihan ytimessä, että millä tavalla me tullaan hahmottamaan palveluita. Et sillä tavalla se liittyy siihen, ja mä oon itse toiminut myös, tai toimin Uudenmaan päihde- mielenterveys tämmöisen valmistelutyöryhmän puheenjohtajana. Mutta tämä, mistä mä puhun, on se, mitä me ollaan Helsingissä tehty ja miten me aiotaan hommat tehdä joka tapauksessa, tuli maakuntaa tai ei. Ja mulla on kaksi teemaa tässä. Mä puhun tämmöisestä Helsingin terveys- ja hyvinvointikeskuskonseptista. Mä avaan sitä, että mitä se tarkoittaa ja mitä se tarkoittaa ennen kaikkea niille ihmisille, jotka tarvii paljon erilaisia palveluita, erilaista hoitoa, erilaista tukea. Ja sitten mä puhun vähän toipumisorientaatiosta. Nämä kaksi asiaa liittyy toisiinsa. Ja nämä liittyy myös siihen, että mitä me kuultiin Helka Raution tänään puhuvan, niin oikeastaan mä tunnistin siinä hyvin samoja asioita ja olin hyvin mielissäni siitä, mitä mä kuulin siltä taholta. Nämä on samaa teemaa puhutaan, mutta mennään siihen, että mitä me ollaan tekemässä. No, tää on tämmönen, pitäisikö mun katsoa tää isoa kuvaa täältä. Niin tää on nyt semmoinen ihan meidän perus huoneentaulu ja ikoni, millä tavalla Helsingin sosiaali- ja terveyspalveluita tehdään. Ja tämä koskee siis kaikkia meidän. Helsinki tuottaa perusterveydenhuollon, sosiaalityön eri muodoissaan, suuterveydenhuollon ja myös psykiatrisen erikoissairaanhoidon itse. Ja tämä ohjaa meidän palveluita, mutta täällä on niin kuin se lähtökohta, että tuolla alussa on asiakkaiden tarpeet. Siis kuntalaisten tarpeet ja silloin kun tullaan, ja sitten se muuttuu asiakastarpeiksi, kun tullaan meidän palveluiden piiriin. Ja sitten me ollaan tehty tällainen segmentointi, että meillä on kolme prosessia. Tietenkin tullaan asiakkaaksi jollakin tavalla, mutta siitä mä en nyt selitä enempää. Mutta meillä on tämmöinen satunnaisesti palvelua tarvitsevat ihmiset, kuntalaiset. Eli se on ihan niin kuin meitä kaikki. Me joskus tarvitaan vaikka terveysasemaa, että me lyödään vasaralla sormeen, taikka meille tulee joku infektio ja se voidaan hoitaa ihan tällä, tai me käydään niin kuin hammaslääkärillä tai jotain. Meillä kaikilla se on satunnaista tarvetta. Sitä niin kuin, se on se iso duuni. Ja kun täällä viitattiin siihen, olikohan se jossakin muussa ryhmässä, siihen, että 10% käyttää 80% niin kuin palveluista ja oikeastaan sitä rahasta, mitä käytetään, niin tämä on sitten se, mikä käyttää sen 20%. Että menee tähän niin kuin tämmöiseen peruspalveluun. Ja se on niin kuin oma työnsä, esimerkiksi terveysasemilla. Sitten meillä on riskiryhmien etsiminen ja tunnistaminen. Se tarkoittaa sellaista yleisseulontaa, että me löydetään niin kuin koko väestöstä tiettyjä niin kuin juttuja, niitä voidaan ennaltaehkäistä ja torjua sillä. Tai sitten me etsitään kenttätyönä erilaisista luukuista, esimerkiksi sellaisia niin kuin päihdeongelmaisia, jotka ei ikinä tule mihinkään palveluihin, sellaista kenttätyötä. Mutta se, mistä mä puhun, on paljon palvelua tarvitsevien tuki. Ja se on sitä, että milloin tarvitaan vaikka esimerkiksi korvaushoidossa. On se olemassa korvaushoito, mikä on yksi lääkkeellinen hoito. Mutta tyypillisesti korvaushoitoasiakkaat tarvitsee huomattavasti paljon enemmänkin. Ja se on paljon enemmän, mitä yksi korvaushoitoyksikkö voi koskaan antaa. Ja tässä on toinen huoneentaulu sitten, mikä ohjaa meidän toimintaa. Tämä on tämmöinen asiakassegmentointi siitä, että on kaksi oleellista juttua. Niin kaksi mittaria on arjessa pärjääminen
ja terveys- ja hyvinvointiriskien määrä ja palvelutarve. Tämä ei ole mikään niin kuin diagnostiikka juttu, vaan tämä on niin kuin geneerinen sosiaali- ja terveyspalveluiden niin kuin tarpeen nelikenttä. Ja tuolla, kun tuolla on arjessa pärjääminen vaikeaa, helppoa, taikka sitten meillä on terveys- ja hyvinvointiriskejä vähän paljon, ja siitä tulee tämä nelikenttä. Ja missä me taas täällä niin kuin keskitytään tänään, niin on ennen kaikkea tuo huolenpitoasiakkuudet. Ne on nimetty nyt tällä, ei kellekään tulla sanoa, että hei, sä oot huolenpitoasiakas, mutta tämä on niin kuin, jotta me voidaan käsitteellistää asioita. Ja yhteistyöasiakkuudet. Jos me puhutaan niin kuin tyypillisestä korvaushoidossa olevalta, niin se alku on ainakin, ja ehkä koko tarinakin sitä niin kutsuttua huolenpitoasiakkuutta, arjessa pärjääminen heikkoa, riskit suuret. Monet toipuu, ne tulee yhteistyöasiakkuuksiin, eli pärjää itsenäisesti, mutta toki niin on vielä paljon palvelun tarvetta, esimerkiksi korvaushoidon tarvetta itsessään ja sitten muita asioita, mitä pitää hoitaa. Ja sieltähän myös toivotaan niin satunnaisiksi asiakkaiksi. Taas niin ihan siihen perusjuttuun. Ja tämä on, millä me jäsennetään meidän palveluita. Ja nyt puhutaan sitten ennen kaikkea tuosta huolenpito- ja myös yhteistyöasiakkuuksista. Ja tässä on sitten, nyt tämä on varmaan ihan tutun näköistä, että millaisia korvaushoidon asiakkaat ovat muuallakin. Eli he ovat paljon sosiaali- ja terveyspalveluita tarvitsevia ihmisiä. Ja myös käyttävät paljon näitä palveluita. Toki on niin kuin valtava määrä palveluita, mitä he tarvitsisivat, mutta eivät niin kuin pysty käyttämään heitä, he torjutaan niistä palveluista tai eivät tiedä, että niitä on, tai eivät uskalla käyttää niitä. Mutta myös käyttävät paljon esimerkiksi päivystyspalveluita tai erilaisia terveyspalveluita, sosiaalityön palveluita ynnä muuta. Mutta se on aika kaoottista ja hajanaista monesti. Ja käyttää sitten korvaushoidon palveluita. Ja heillä on, niin kuin jos me ajatellaan tätä yleensäkin tämmöistä paljon palvelua tarvitsevaa ryhmää, niin yleensä kerääntyy erilaisia asioita. On sairauksia, että me puhutaan tässä opioidiriippuvuudesta, mutta on monesti kansansairauksia, mitkä on hoitamattomia, on erilaisia sosiaalisia ongelmia, jotka ovat hoitamattomia, vaikka siellä olisi sosiaalityötä. Ei me kaivattaisi sellaista sosiaalityötä, mistä me tänään kuultiin, joka menee siinä niin kuin tekemään ihmisten kanssa ja sitä niin kuin edukatiivista sosiaalityötä. Ja se, mitä niin kuin me aletaan tässä tekemään, jotta tämä niin kuin hahmottuisi niin korvaushoidossa olevilla kuin muillakin vastaavassa tilanteessa olevilla, että me aletaan kirjaamaan tiettyjä indikaattoreita ylös ja rakenteellisesti, mikä tarkoittaa sitä, että sinne ei kirjoita sinne tekstiin tarinaa, että Jarkko kävi täällä ja nyt oli tämmöistä ja bla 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 ja se on niin kuin kilometrin mittainen, sieltä ei löydä mitään, vaan sinne laitetaan erilaisia niin kuin tarkkoja kysymyksiä, tarkkoja vastauksia, ja siitä alkaa kerääntyä dataa, ja me aletaan tunnistamaan sitä ryhmää, ja me tunnistetaan myös, että hei, täältä puuttuu hoitoa, täällä on tämmöinen vaiva, taikka täällä tehdään ihan liikaa, niin kuin oikeastaan väärän asian suhteen, mutta se tärkeämpi asia on hoitamatta. Eli me aletaan niin kuin tekemään tätä, että me saadaan sitä hahmoa, koska muuten tästä ei saa mitään kuvaa. Ja mikä tästä on olennaista, että tälle, mitä täällä otsikossa kutsuttiin yhteisasiakkaaksi, niin hänelle ja hänen kanssaan rakennetaan hänen suunnitelmansa. Missä on nämä kaikki yhdessä? Siellä on terveydenhuollon erilaiset palvelut, siellä on sosiaalihuollon palvelut, siellä on kaikki muukin, mikä tulee sen yli. Siellä täytyy tietenkin olla erilaiset koulutus- ja työllistymispalvelut tietysti toipumisen vaiheessa ynnä muut kuvia ja vertaistuki myös. Kun me puhutaan siitä, että tullaan marginaalista niin kuin ulos niin kuin toimiin sinne, missä ei ole voinut toimia ja mistä on ehkä torjuttu ja missä ei uskaltanut toimia, eikä ollut sitä osaamista, niin vertaistuki on siinä ihan ehdoton elementti myös. Eli näistä tehdään, siitä tulee asiakkaan oma suunnitelma ja hän määrittelee, mitkä hänen omat tavoitteensa elämässä on. Ja sitten aletaan tekemään niiden mukaan. Että jos me niin kuin hoidetaan jotain vaivaa, että nyt että sun veriarvot vaikka on nyt, että on kolesterolia ja on muuta, hoidetaan ja keskitytään siihen. Ja no hei, nyt menee huonoon tai hyvään suuntaan. Mitä sitten, jos elämä on muuten ihan pielessä? Mutta jos elämä alkaa saamaan kuntoon, niin ehkä alkaa myös syömään, liikkuun ynnä muita asioita, tekee enemmän, milloin taas se alkaa seuraan. Että veriarvot seuraa sitä. Tämä on se idea, miten päin me niin kun ollaan muuttamassa tätä, että meistä tulee ihmisten projekteissa kumppaneita, ja tällä me uskotaan, että me pystytään ennen kaikkea kansansairauksiin,
ennen kaikkea tämmöisiin niin kuin päihde- mielenterveysongelmiin, marginaalissa oleviin ihmisiin, kun auttaa lähteä kumppaniksi, että he, niin kuin me yleensäkin ihmisessä, me asetetaan oma tavoite, niin me aletaan työskentelemään, mutta jos meille annetaan joku tavoite, me pakotetaan siitä, niin ei kukko käskien laule, ja se on aika turhaa resurssien haaskausta. Tämä on se idea, tämä on ihan valtava muutos meidän toimintakulttuurissa, ja se on nyt alkanut, ja se on vuosien duuni, ja se ei tule olemaan helppo, ennen kaikkea meille työntekijöille. Mutta meillä on vakaa usko, että se tulee tuottamaan hyviä, suuria terveyshyvinvointivaikutuksia jatkossa. Ja tässä vielä kerron, että tähän liittyy se, että jokaiselle paljon palvelua tarvitsevalle asiakkaalle annetaan yhteyshenkilö. Se voi nyt palveluohjaaja, ehkä kertoo siitä termistä myös, eri nimiä voi olla, mutta täällä on asiakas keskellä, hänellä on hänen ympärillään hänen oma elämänsä, hänen läheisensä, mitä siihen liittyy, ja tämä yhteyshenkilö on ammattilaisista lähimpänä sitä. Ja aina kun me hoidetaan jotain ihmistä tai tuetaan, vaikka me taas korvaushoitoa ja toimivaa lääkettä siihen, mutta jos se ei vaikuta millään tavalla tämän ihmisen niin kuin elinympäristöön, siellä ei muutu mikään, niin ei se lääkekään vaikuta muuta kuin sen, että opioidiriippuvuuden oireet pysyy hallinnassa jollakin tavoin. Vaan aina kun me hoidetaan tai annetaan päihdehoitoa, ei me voida hoitaa vain yksilöä tai päihderiippuvuutta, vaan meidän pitää toimia siinä verkostossa, että hän pystyy alkaan elämään toisin, hän pystyy alkaa muokkaamaan elämäänsä. Joku toimenpide tehdään, vaikka menee kuntoutukseen ja tulee takaisin, jos tulee samaan pisteeseen, siihen vaikeaseen pisteeseen, mistä lähti sinne, niin todennäköisesti se oli täysin haaskuun heitetty, vaan kun palaa sieltä, niin jonkun pitää olla vastaanottavassa paikassa eri tavalla. Eli yhteyshenkilö on tärkeä, ja tämä on myös kaikille ammattilaisille taas. Se voi olla mikä tahansa ammattilainen näistä. Tämä niin kuin kertoo itse asiassa, mitä meidän terveyshyvinvointikeskuksessa tarjotaan. Jos me ajatellaan, että meillä on korvaushoidossa oleva asiakas, hän on meidän terveyshyvinvointikeskuksessa tänä päivänä. Hän saa kaiken ton. Ja esimerkiksi hänen niin kuin oma työntekijä korvaushoidosta, jos suhde on hyvä, niin voi olla yhteyshenkilö ja koordinoi asiakkaan kanssa. Korvaushoidossa oleva saa kaikki nämä suun terveydenhuollon palvelut. Meillä on Helsingissä hyvät, meillä on hyvin niin kuin erikoistunutta semmoisia, jos on vaikka pelkoja tai muuta, tai suu niin kuin ihan hirveässä kunnossa. Ja me pystytään tähän samaan pakettiin saamaan. Eli me ei puhuta niin kuin mun mielestä tässä korvaushoidossa, vaan tämä tarjoaa myös näille ihmisille sen korvaushoitolääkityksen, joka mahdollistaa toipumisen ja kaiken tämän hyödyntämisen ja käyttämisen ja toivon saamisen siitä. Eli tätä ollaan tekemässä, ja jos se on meistä kiinni, niin, ja jos Uusimaa tulee, niin Uudellamaalla tehdään myös näin. Ja tämmöistä sopimusta on kyllä sinne jo kirjattu niihin valmistelupapereihin. Ja se on asiakkaan suunnitelma. Mutta täytyy mennä eteenpäin. Sitten tulee tämmöinen ihan ylöspanoltaan ihan hirvittävän ruma dia, mutta se tuli ton näköiseksi, kun nappasin sen muualta. Mutta sen sisältö on kaunis ja tärkeä. Eli nyt me siirryttiin tähän toipumisorientaatioon. Ja toipumisorientaatio on siis, se on, tänään on puhuttu asenteesta tehdä työtä, mutta se on myös järjestelmä. Ja tämä on niin kuin, mä en nyt siihen historiaan mene, mutta tämä lähtee oikeastaan kansalaisoikeusliikkeestä. Ja siitä on tullut erilaiset niin kuin rotuvähemmistöt, naisten asema jo itsessään, ja sitten mennään pidemmälle, on tullut mielenterveys, ongelmaiset, on tullut päihdeongelmaiset, erilaiset niin kuin seksuaalivähemmistöt. Tämä pätee oikeastaan, tämä niin kuin juuret on siellä. Ja nyt me puhutaan siitä, että millä tavalla niin kuin voisi mielenterveys päihde genrestä käyttää. Ja tämä on niin kuin koottu niin kuin metana erilaisista kansainvälistä niin kuin selvityksestä, asiakirjoista ja muista, että millaista se on maailmalla. Mitkä on niin kuin toipumisorientaatin perusteesit? Ja nämä on nyt niin kuin hyviä ja kauniita asioita, niin kuin kaikki näet, mutta tämä on se myös, mikä pitää korvaushoidossa, kun me siinä ihan palveluissa toimitaan, niin, ja kaikessa muussakin. Eli kansalaisuuden edistäminen, että palvelun käyttäjästä niin kuin aktiiviseksi siinä palveluissa toimijaksi. Ja käyttäjillä on oikeudet, osallisuus, meillä pitää olla, että he pääsevät niin kuin myös tekemään asioita. Organisaation sitoutuminen tarkoittaa sitä, että organisaatio sitoutuu
toimii näin. Ihan jokainen ylin pomo ja kaikki työntekijät pitää tällä samalla periaatteella toimia. Ja se tarkoittaa myös, että organisaatio jakaa myös siinä organisaation ammattilaistoimessa samat periaatteet. Yksilöllisesti määritellen toipumisen tukeminen, että aina tehdään yksilön oma suunnitelma, hänen tavoitteensa, hänen elämänsä, että me ei niin kuin voida määritellä, eikä meille voi kukaan tulla määrittelemään, että hei, että nämä on sun tavoitteet. Ei ne ole, vaan että pitää mennä ja meidän pitää niin kuin sen hoidon tukea niitä. Eihän me niin kuin ihan hulluihin tavoitteisiin, mitkä ei ole terveyttä ja hyvinvointia edistäviä, lähdetä ollenkaan mukaan. Mutta kun löytyy pienikin semmoinen, mikä menee askeleen siihen suuntaan, niin siihen meidän pitää lähteä tosi vahvasti mukaan. Vertaistuki, tietoon perustuva valinta siitä, että kun tulee hoitoon, pitää tietää, mikä tämä vaiva on, mitä teillä on tarjolla, miten tämä homma menee, ja saada esimerkkiä. Ja vertaiset voi kertoa siitä, että no, moni samassa tilanteessa, niin kuin tiedät, nyt mä oon täällä. Ja se antaa sen ainoa, mihinkä voi samaistua, ei työntekijä voi samaistua. Vielä tässä vaiheessa, kun tulee. Keskitytään vahvuuksiin ja kokonaisvaltainen, mitä äsken viittaa tuohon niin kuin järjestelmään, mitä on tehdä, mutta siellä on sisällä niin kuin nämä periaatteet. Nämä on periaatteita leivottu sisään. Ja yhteistyösuhde ennen kaikkea, että se on kumppanuussuhde. Ammattilaisen asiakkaan, sen verkoston kanssa, että se ei ole ylhäältä alassuhde, se on kumppanuussuhde, mutta asiakkaat kyllä arvostavat ennen kaikkea kumppanina toimisen ammattilaisen asiantuntemusta ja haluavat, että hei, sä oot ammattilainen asiantuntija ja me tehdään tätä yhdessä. Et silloin kun tämä on toiminut, mä en ikinä nähnyt, että se olisi mennyt puurot ja vellit sekaisin. Ja tietenkin täällä on tämä toivon herättäminen, koko systeemi perustuu siihen, että ei olla niin kuin fatalistisesti, että mä nyt oon korvaushoidossa ja sä nyt oot korvaushoidossa ja sulla on tää aivosairaus ja sä niin kun olet tässä. Ja vaikka sulla olisikin, niin sä pystyt toipumaan. Eli se niin kun toivoo pienistä asioista kohti niin kun isompia asioita niin kun lähtee. Et sitä ei saa niin kun sammuttaa systeemistä, että tulee, että pystyy muuttamaan asioita. Ja sitten tässä on, tämän mä haluan näyttää, paljon mulla on aikaa. Ai upeat. Tässä tulee niin kuin, mihinkä niin kuin me katsotaan nuo äskeiset asiat, kun me puhutaan päihderiippuvuudesta, että minkä varaa me perustetaan koko meidän järjestelmä ja sitten yksilön hoitosuunnitelma, tuki, kuntoutussuunnitelma, vaikka se ihmisen suunnitelma, niin siinä on kolme asiaa. Tämähän on niin kuin aina häiriön vaikeusaste. Jaaha, päihderiippuvuus, opioidiriippuvuus. Meillä on ICD-10, me voidaan mitata se. Äärimmäisen tärkeää, koska tämä koskee nyt niillä, joilla on oikeasti riippuvuus. Mutta jos me pelkästään tätä aletaan hoitaa häiriöä, eikä tuohon, mistä mä oon puhunut aiemmin, kiinnittää huomioon, niin todennäköisesti meidän hoito ei ole kovinkaan vaikuttavaa, vaan kaos jatkuu. Jaaha. Ja sitten tullaan muutosvaiheeseen. Muutosvaihemallit te tiedätte. Me käytetään De Leonin 10-kohtaista päihteissä mallia. Meidän pitää yhteisesti jakaa se, missä vaiheessa ihminen menee. Ihminen tietää itse, ammattilaiset jakaa sen. Ja nyt täällä kun vaihtuu joku toinen. Okei. Toipumispääoma, se on ehkä vähän uudempi käsite. Se on asia, mikä pitää myös katsoa. Sitä itse asiassa tänään, tai eilen kuultiin neuropsykologin kertoma siitä, se on osa sitä, ja mä laitan sen, se tarkoittaa tätä, meillä kaikilla on tätä, enemmän tai vähemmän toipumispääomaa, että sitten on meidän ihan taloudellinen koulutuksen, niin kuin henkilökohtaiset kyvyt, ja eli ongelmanratkaisukyvyt, itsetunto, pystyvyysodotukset, toiminnan ohjaus, niin kuin eilen kuultiin, ja sitten tietenkin nämä sosiaalinen puoli siinä. Meillä on sitä, me voidaan kerätä sitä lisää. Jos sitä on vähän, niin tarvii enemmän tukea. Jos sitä on paljon, niin tarvii vähemmän tukea. Mutta näiden kolme pitää huomioida. Silloin meillä on järkevä niin kuin rakenne ja suunnitelma toiminnalle. Mutta tämän mä haluan näyttää, koska hieman olen provosoitunut näinäkin päivinä. Eli hirveästi, mä oon 20 vuotta ollut skenessä, niin tuntuu, kun korvaushoidosta puhutaan, että se on niin kuin joku entiteetti, se on kokonaisuus, ja tämä on niin kuin tärkeää. Ja se näyttää siltä, että tarkkailla ja rangaista. Meillä niin kuin, että miten meidän proseduurit menee siinä, millä tavalla jääkkeet jaetaan, tai millä tavalla niin kuin
kontrolli pidetään, ja sitten meillä on nämä keskusteluajat, kun me puhutaan korvausoikeudesta, vaikka meidän pitäisi puhua kaikesta siitä, mistä mä oon koko ajan puhunut, mun mielestä. Ja sitten meillä on se lääkkeellinen hoito. Ja haittoja vähentävä, kuntouttava korvaushoito. Ei vaan me pitää katsoa, mikä on vaikeusaste, toipumisen vaihe, toipumispääoman määrä, ja sen mukaan määritellä se asia. Ja sitten meillä on vastuu potilaasta. Mitä jos se tekee niin, että se vetää liikaa pameja viinaa tämän kanssa? Sitä tapahtuu, mutta luultavasti niille, jotka ei korvaushoidossa, tapahtuu paljon enemmän. Ja ennen kaikkea heille. Eli vastuu on aikuisella, sillä pitää olla mahdollisuus oppia elämään toisiin. Ja jos tulee ongelmia, niin sitten vaan tiivistetään, annetaan tukea, annetaan vertaistukea, ei rangaista.